Tässä videossa käydään läpi, miten käytät automaattista sijoitusta Lainaaja.fi-palvelussa. Valitse automaattinen sijoitus kohdasta Lainat. Sinulla on 2 tapaa sijoittaa automaattisesti. Valitse joko yksi valmiista sijoitusprofiileista tai muuta automaattisen sijoituksen asetukset itse. Lisätietoa sijoitusprofiileista saat klikkaamalla lisätietoa. Täällä näkyy lainaluokkakohtainen allokaatio sekä minimisijoitus per lainaluokka. Kun olet valinnut sopivan sijoitusprofiilin, klikkaa vain alhaalta esimerkiksi sijoita korkeaan tuottoon. Hyväksy käyttöehdot ja klikkaa hyväksy. Jos haluat valita automaattisen sijoituksen asetukset itse, klikkaa muuta automaattisen sijoituksen asetuksia. Täällä voit lainaluokittain valita sopivan allokaation ja minimikoron per lainaluokka. Jos merkitset lainaluokan allokaation 0%, kyseiseen luokkaan ei sijoiteta. Jos jätät allokaatioprosentin tyhjäksi, automaatti sijoittaa aina, kun vapaa laina täyttää minimikorkosi ehdot. Sijoitettava summa per laina takaa sen, että sijoituksesi hajautus on kunnossa. Tämän lisäksi voit tehdä muita valintoja koskien automaattista sijoitusta, mutta huomioithan, että ne rajoittavat sijoitusten määrää. Kun olet tyytyväinen tekemisi asetuksiin, klikkaa vain hyväksy käyttöehdot ja tallenna. Tämän jälkeen tekemäsi automaattisen sijoituksen asetukset ovat päivitetty onnistuneesti.